Mikä siellä pulahtii? Se allikaattori. Allikaattori Arne. Älä niin. Mikä tuolla? Niin. Pulahtiko siellä joku? Karvikuono. Kato, onko sillä meloni tarvetta? Siellä vesi meloni. Istu, istu, istu. Sammuu.
Kyllä se paljon saapuu. Voi ei. Tuo iso elefantti. Wow, iso elefantti. ระวังมือนะ Wow. Wow. Oh, come on, come on, come on. What the fuck? Sieltä. Onhan tää niinku oikee eläintarha, kun vertaa mitä korkeen tää on. Mitähän sitten? Mitähän sitten? Tuupe jännä Singaporessa, me käytiin siellä niinku päivällä, että no. Papukaija! Leijona papukaija! Katso leijona. Lumi! Leijona! Tätä.
oliko se hurja hae? Nyt loppuun. Voi. Aika nopea. Hengi näin. Voi hurja hae. Tuukon, voidaan kokoa. Sot pang.